Kiitos. Niin pahoin. Mitä tapahtuu? Voitan näyttää. Älä jumita. Jumittiinko se? Wow, tonnin seteli. Wuhu. Hei, nyt tulee ilmainen mainos. Tai siis, en tiedä onko tämä ilmainen, mutta koska en saanut sitä mainosta käyntiin, niin minä esitän nyt teille mainoksen. Oletteko kuullut teipirullasta? Tällä voi muun muassa teipata asioita seinään kiinni, tai vaikka suun kiinni, jos joku puhuu aivan liikaa, kuten Gride. Mutta niin, vastakaa, teipirulla. 99 90 99 90. Kiitos, hei! Heippa! Moikka! Heippa! Nesteytä! Minähän nesteytä. Tuohan näet tähän suunnitelmalta. Mäkin tehdään tätä samaa. Kaikilla on niitä hienoja semmosia, miten ne oikein taitellaan silleen. Tästä näin, ensin tämä puoli ja... Eiku hetkonen. Ensin jompikumpi niinku puoli. Joo, mä teen silleen, että jompikumpi puoli siihen päälle. Tai siis, on tämä pyöreä lätty. Siinä keskellä on niitä täytteitä. Niin toinen puoli siihen ensin. Sitten alhaalta. Ja sitten toinen puoli. Silleen mä teen. Pitää varmaan kyllä jo sitä... Et käytä sanaa bursa, okei? Okay? Mikään ei ole niin paljon ärsyttävämpi sana kuin se. Bursa. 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 Oikeesti. Mistä tätä tukkaa? Kuttokaa tätä. Mä voisin lähteä lentoon tän kanssa. En muista, siis mun on varmaan pakko vaan juosta sinne. Oho! Mitä helvetti mä teen, men nuotioon! Re tulee vasta kerhoon. Älä kuole! Kattokaa sitä! Valoa kansalle. Niin, siis että. Tosiaan. Loma ensi viikolla. Pystyy striimailemaan vähän vapaammin. Vittu mä sanon! Kaikki hyvin. Hei joo! Hello, mitä? Madam. Do you require hello assistance? Mitä mun pitää tolle tehdä? Mitä mä en tajuu taas? Mutta
Miks mä en tajua, mitä tolle pitää tehdä? Kuinkahan monta kertaa mä oon sanonut tän pelin aikana, että mä en tajua? Tähän mä tarviin. Tarviiks mä mitään? Kuului aseesta, kun KK Raid pisti vihut matalaksi. Vittu, mä säikähdin! Herra Jumala! Auttakaa! Jestas! Oh my god! Mä en päivää. Herttileijaa. Kiitos silti bitseistä. Säikäätit. You got me. Got me there good. Kestää. Missä se mikki on? Oh my god, mulla meni kyllä aivan. Haha.